Tässä jaksossa olemme kirkkonummen Landeskogissa. Olemme saaneet paikalliselta tietoa, että täällä asuisi Tesla. Ja lähdemme selvittämään, onko tarinoissa perää. Voisiko Tesla oikeasti asua kirkkonummen Landeskogissa? Seuratkaa. Alue ainakin näyttää paljon sellaiselta, missä Landeskogissa voisi Tesla asustaa. Katsotaan. Tässä on jotain jätöksiä. Tässä on selvästi joku luukappale, joku eläimen sulamatonta ruokaa. Ei, kyllä. Teslan jätös. Vielä lämmin. Eli tällä alueella luultavasti asuu Tesla. Tai se on ainakin ollut tällä alueella. Me ollaan nopeita, meillä on vielä mahdollisuus ehkä nähdä se. Luonnossa on vaikea selviytyä. Meillä on selvä se, että jos me aletaan selviytyä, meillä täytyy olla selviytymisasenne. Hei, katso! Täällä on reviirimerkki. Tässä. Mahtava reviirimerkki. Valtavan kokoinen. Osoittaa ulospäin. Ulos Tesla-alueelta. Eli mitä kaikki, mitä mennään tähän suuntaan, niin siellä on Teslaa. Tesla-aluetta. Meitä kannattaa olla varovaisia. Tässäkin me ei tiedetä, mitä tuohon kohtaan on tapahtunut. Tämä on joku Teslan aamiaine ollut. Tällaisissa kalliokoloissa usein asustaa paikallinen myrkkykäärme kypra. Jos sinne työntää käden, niin sieltä... Katso. No, sieltähän tuli kyprä. No niin. Kannattaa. Jos ei tiedä, mitä tekee, niin ei kannata koskea, mutta kyllähän näitä voi vähän silitellä tälleen. Meepäs takaisin koloon. Noin. Kyllä vaan. Koska täältä löytyy lisää jostain. Teslat selviytyy luonnostaan tällaisissa olosuhteissa. Me ihmiset joudutaan ehkä hieman opiskelemaan. Täälläkin kuusessakin, just tulossa kuusen kärkät. Näette tämmöiset violetit hedelmät. Niistä lähtee kasvamaan uusia kuusen kärkkejä. Niitä voi syödä ja niistä voi tehdä teetä. Se on järjettömän paljon C-vitamiinia, jota tarvitset, jos sä oot luonnossa pitkään. Toinen, mistä kannattaa tietää, koivussa. Valtavan paljon C-vitamiinia ihan vaan lehdissä. Tee teetä niistä tai jotain vastaavaa. Koivusta saa myös tuohta, jos haluat saada tulta aikaiseksi. Jatketaan vielä Tesla-etsintää. Hei, katso. Täällä. Oi vitsi. Mä voin ottaa kameraa. Olkaa tapas. Katsokas tätä. Ihan valtava jyrkänne. Voi vitsi, valinnut aika hyvä paikka toi Tesla tuolle pesälle. Katsotaas, missä se voisi olla. On varmasti ollaan tällä hetkellä sen pesäalueella. Voidaan mikä hetki hyvänsä törmätä siihen. Ei, siinä on oikea Tesla, katso. Ei, tässä. Mä en sun seireeni kutsu ja taas mene! Miet vaan muun kaikki rahat! Nyt pelataan! Tänään me saatiin Tesla kiinni. Opittiin selviytymään Suomen luonnossa. Me tehtiin tulia. Ollaan tässä hieman kuivateltu vaatteita. Ja se on tärkeää sitten taistelutahdon kannalta, että ei ole märät vaatteet ja siitä voi tulla esimerkiksi virtsatien tulehdus ja se vie päivässä. Sen mä oon oppinut 17 vuodessa sudenpennulta, että ei ainakaan Teslan kanssa kannata pelata pokeria. Menettää vaan rahansa siinä. Tuli taas alkaa vähän hiipumaan, mutta onneksi me otettiin sitä tuohta mukaan aiemmin. Onko sitä tässä ihan iso pala ja heitetään se tonne noin. Niin. Noi luonnon omat töllit, jotka auttaa meitä sitten pitämään tulta yllä läpi yön. Ensi jaksossa metsästämme Edison, joten pysykää kanavalla.